Nyt. Mene! Tampere Bootcamp on perustanut leirin Lempäälään, jonka elämyskeitaasta löytyy maailman ennätyslava. Kohti maailman ennätystä, hyvä! Vuorokauden mittaisessa rutistuksessa tuli lihasrepeämiä, jotka pitävät Joonaksen tänään poissa tangolta. Mä pääsen seuraavan kerran harjoittelemaan leuanvetoa ja kaikkea muutakin täysillä vasta 1,5 kuukauden päästä. Et silloin mulla on olkapää siinä kunnossa, että voi antaa suota vetää täysillä normaaleja treeniä ja ne kestää paikat sen harjoituksen ja sen rääki. Manchesterin esimerkkiä näyttää kilpa-aerobikin maailmanmestari Jouni Viitanen. Hymyilyttää vielä. Kymmenen. Se on toi aerobikkari ammattitauti. Leuan veto ei ole kiinni vain hauiksen koosta. Joonas opettaa oikeaa tekniikkaa tietenkin tamperelaisilla välineillä. Saanko tehdä uudestaan? Saan tehdä uudestaan, mutta kokeile nyt lähteä kädet vähän enemmän suoraksi. Pelä. Hyvä. Mulla tuntuu, että mulla kramppaa vatsalihakset. Jos et sä saa vedettyä yhtä leukaa, niin otat jonkun tuolin tai hypit kotona siihen tankoon ja lähdet niinku tulemaan alaspäin. Sitten kädet irti. Sitten taas menet tangon päälle ja lähdetään tekemään niinku päinvastaisen suuntaan, eli pudottaudutaan hitaasti alas. Tollaisia harjoitteita voi kokeilla vaikka kuinka monta kertaa viikossa, koska niistä periaatteessa palautuu myös hyvin nopeasti. Ne on niin lyhytkestoisia suoritteita, että mä lähtisin niitä tekemään ihan 4-5 kappaletta jopa viikossa. Alright, sit lähdetään kokeilemaan. Kädet kuivaksi ja hyppää sinne. Ei ne ole kuivat koskaan. Hikoiluttaa niin paljon, että ei mitään järkeä. Sinne ylös. Ja nyt se lava alas, rinta pystyy. Just noin. Ja niin hitaasti, kun pystyt, lähdet sieltä laskemaan. Onko sulla kello päällä? Ei ole, mutta nyt on kyllä niin hidas vauhti, että todella laadukas. Just noin. Ja pidät paketin kasassa. Nyt alkaa tulemaan se vaikea vaihe, niin taistelet. Pidät paketti kasassa. Patsoja tiukkana. Ja nyt tää loppu hitaasti ja roiku. Yksi, just. Kaksi, kolme. Hyvä. Jokainen, joka nyt tällä hetkellä kuvittelee, että voisi aloittaa leuanvetoharrastuksen, niin tanko kotiin. Keittiö ove, huone ove, ihan sama mihin, ja sit ohi menen kokeilee silloin tällöin muutamia, niin sillä pääsee varmasti alkuun. Fitwoodin sisustukseen sopivat kuntoiluvälineet tehdään Suomessa.